pääsihteeri Kiuras tästä esityksestä. Suomalainen kesä ja sauna. Kerrottamaton pari. Kyllä, aivan. Eli suomalainen sauna ja saunan kiukaat ovatkin kokeneet melkoisia muutoksia viime vuosina. Ja yksi tämän muutoksen toteuttajista ja edelläkävijöistä on Kokkolahden Mondes Oy. Ja nyt Mondes Oyn toimitusjohtaja Seppo Liikkanen tuleekin kertomaan sinne meille lisää. Olkaa hyvä, toimitusjohtaja. Kiitos. Rock-tähtimäinen olomusta tämmöinen headsetin päälle. Jännittävää. Ensinnäkin onnea syntymäpäivä sankarille. On hienoa olla täällä juttelemassa teidän kanssa tänään. Ja Kiukaan esittelyn jälkeen, Pertti Kiukaan esittelyn jälkeen on aika luontevaa siirtyä tähän varsinaiseen asiaan. Monessa toiminnassa vuonna 1922-1923 oikeastaan siihen laman pahimpaan kurimukseen ja oikeastaan alusta asti ollaan oltu patentti- ja rekisterikäytöksessä yhteistyössä. Ja on nähty se, että kuinka tärkeää tämä ideoiden, innovaatioiden, näiden suojaaminen on. Me törmätään aivan liian usein yrittäjiin, jotka on panostaneet vuosikymmeniä jonkun idean kehittämiseen. Ja sitten siinä kauniina päivänä, kun lopulta työ tuottaa tulosta, palaset loksahtaa kohdalleen, ollaan niin innossa, että lähdetään toteuttaa tekemään sitä, unohdetaan se suojaaminen ja huomataan muutaman kuukauden lyhyen ajan jälkeen huomataan, että hemmetin kilpailettu kaikki on mukana taas tässä näin. Hukataan, missä tahansa se oikeastaan saattaa olla ainutlaatuinen tilaisuus. Ja tässä on herra ministerillä ja valtiovallalla ja PR:llä aika paljon työtä. Siellä on paljon yritysjohtajia, henkilöstöjä, jotka ei ymmärrä, eivät tiedä tätä, eivät kuvittele, että tämmöinen pieni idea voi olla jotain suurta tai merkittävää tulevaisuudessa. Me lähdettiin silloin aika varhaisessa vaiheessa liikkeelle siitä, että määriteltiin Mondeksin teollis-oikeusstrategia, vaikea sana, mutta se on kallis tavallaan toteuttaa sitä, eli kun innovaatio tulee, huomataan, että tähän toimii, niin ensimmäisenä se näyttää mitään. Me pyritään suojata tai tutkitaan se, että onko se suojattavissa, onko se patentoitavissa, mahdollistettavissa, ja sen jälkeen aletaan vasta käytännössä töihin. Ja tämän, niin kuin totesin, se on kallista, mutta mä näen sen yhtenä ainoana keinona pitkäjänteiseen menestykseen. Se on sitä pohjatyötä, mutta mä oon varsin positiivinen, että se tulee kyllä kannattamaan. Ja oikeastaan sitten se, että ottaisin vähän tämmöistä konkreettia, että voidaan jatkossakin pitää tämmöisiä bileitä, niin mä haluaisin peräänkuuluttaa sellaista ilosta, positiivista kyseenalaistamista. Eli jos kaveri aikoinaan sanoi, että kaikki on jo keksitty ja tässä nyt on niin vuosien saatossa huomattu, että ei todellakaan kaikki ole keksitty. Alko hienosti kertoo sitä palveluinnovaatiosta, ajatuksista, mitkä on useimmille meistä varmaan aika outoja, mutta
käytännössä päivittäin törmään semmoiseen kauniiseen lahjakkuuteen ja sen hyödyntäminen olisi koko kansakunnan kannalta tärkeää. Ja voisin sanoa sitä, että naiset, miehet, nuoret, vanhat, tytöt, pojat, ottakaa semmoinen pieni iloinen kyseenalaistaminen, vaikka päivittäisiin rutiineihin. Sieltä voi löytää minkälaisia kultajyviä tahansa. Otetaan vaikka iloinen vanha esimerkki, Rova Melitta. Se kyllästyi sylkemään niitä kahvinpuruja. Ja varsinkin just se viimeinen herkullisempi kahvihetki. Ja sen jälkeen sylkeä kahvinpuruja pois. Tyttö tarvitsisi ketuttaa ja miettiä, että koska tätä pistää paperi läpi näitä puruja, tätä kahvia menemään ja vielä kaikki iloksi. Ja saadaan nauttia se viimeinenkin tippa herkullista hyvää kahvia ja ei tarvitse miettiä, että mihin sylki sen jälkeen. Eli tämmöisiä kauniita pieniä innovaatioita. Tämmöisenä kuumana kesäpäivänä on ehkä hieman vieras aihe takan polttaminen ja lämmittäminen ja tällaiset asiat, mutta oikeastaan meidän viimeisistä innovaatiosta. Mulla oli tarkoitus näyttää teille yksinkertainen kaunis animaatio, mutta nyt mä joudun leikkää sitä animaatiota itse tässä. Keksiä, että on aika jännää olla opera. Kansanopera lavalla, niin vanhalle musiikkiopettajalle kyllä tiedetään on kertomista kyllä. Eli me poltetaan takkaa mallista riippumatta ja tosiasia on ilmeisesti, että tämmöisen kesäisen polttaminen vaatii noin, tämä on vähän tylsää tekniikkaa, mutta koittakaa kestää. Takan polttaminen, tai kesäisen polttaminen vaatii noin 1,5 kuutiota sitä huoneilmaa tai happea, 2 kuutiota ehkä. Ja tosiasiassa nykyiset takat, tai nykyisin käytössä olevat takat käyttää sitä lämmitettyä huoneilmaa 20 kuutiota. Ja sitten se ottaa korvausvoimaisen 30 asteista talvipakkasesta. Ja samalla kun se ottaa sen 20 kuutiota sinne hormiin, niin se huuhtelee myös sitä takkaa. Eli tehot menee sinne piipun päästä ulkona mitataan 350 asteisia lämpötiloja. Ja siinä 30 asteen pakkasessa me tarvitaan se lämpö kyllä sinne vähän alemmas. Ja tasaisin välein kun sytytään takkaa, hetken aikaa se vimmailee siinä ja lähtee syttymään, jonka jälkeen se alkaa vetämään ja sitten sieltä tuntuu, että sukakin pyörii jalassa, eli huomaa, että tässä jotain pientä. Ja aina siinä sitten iltaistuskella lämmitettäessä niin mietiskelyä, että minkälaisella systeemillä tämä voisi korvata tätä jutun ja minkälainen moottori sinne laitettaisiin, että se anturi, mikä mittaisi sieltä sen savukaasujen ja tämän vedon. Ja sitten se, että okei, me laitetaan mittarit sinne ja moottori ja anturit ja näin, mutta päivähetki, milloin me tarvitaan eniten sitä takkaa, niin se on just se -30 asteen pakkanen, kun tulee sähkökatkos ja kaikki kaatuu siellä lämmitysjärjestelmällä, niin silloin sitä tarvitaan. Yllätty silloin on siellä joku kone, mikä ei tarvitse sähköä ja se ei toimikaan sitten. Me ei voisi käyttää sitä takkaa, niin okei, silloin täytyy unohtaa tämmöinen. Ja yksi kaunis ilta, hemmetin kylmä talvilta, niin tuli mieleen tämmöinen yksinkertainen keksin ajatus, että meillä on erittäin ohutta levyä, metallilevyä, mikä pannaan omasta akselista sinne hormiin. Nyt kuvitellaan kaikki tämmöinen hormi. Siinä on sitten tämä aukko, mikä menee sinne. Sinne aukkoon laitetaan tämmöinen tällä lailla pannaan sinne, jos on akseli tuossa pikkusen, sanotaan 40 ja täällä 60 täällä, ja akseli, se tulee tällä lailla sinne hormiin,
Ja kun veto nousee, veto kasvaa, se ei ole edessä, veto kasvaa, ja kun veto kasvaa niin kovaksi, niin se automaattisesti vedon ansiosta nousee sopiva vaaka asentoon. Ja nyt mitä me ollaan tehty tutkimuksia tässä, niin tulokset ovat aivan loistavat. Ja sen sitten kun tuli sammu, veto hiipuu, se palaa kuinka alkuperäisen asentoon. Viikko on poltettu kakkaa, se on oikein tullut, otetaan se pois sieltä, vedetään, tupsataan, laitetaan takaisin. Ja huomattavasti suurempi osa lämpennyt ja pysynyt siellä kotona, siellä tuvassa. Ja tämä puheennäköinen keksintö, se ei tarjolla sitä digitekniikkaa, telekommunikaatiota, mitään. Eli pieniä juttuja, mihin tytöt pojat törmäätte tosiaan päivittäin, niin välillä mietin, että pitääkö tämä tehdä näin aina. Ja tässä on semmoinen asia, mikä voitaisiin ottaa oikeastaan kaikille semmoinen elämäntehtävässä, mutta vähän sillä lailla sopivassa kohdassa. Ja sitten meillä on mallisuojia, hyödyllismallisuojia, patenttia ja huomannut sen, että kun on yrityksellä määritetty teollisoikeusstrategia, yhteistyökumppanit kunnioittaa sitä ja arvostaa sitä. Ne tietää, että nämä jätkät tekee oikeaa juttua. Ne tietää, että täällä on tunnettuja, suojattuja, oikein hoidettuja asioita. Se luo turvallisuutta sinne oikeastaan joka sektorille. Ja meillä on nyt jo pidemmän aikaan käyty eri lailla tätä mitä se suomalainen sauna tarvitsee, minkälainen se kioski pitää olla. Ja oikeastaan me tultiin tosiaan 90-luvun alussa markkinoille, alettiin omalla pienellä tavalla mullistaa tätä saunamaailmaa. Ja varmaan jokainen meistä on nähnyt sen, huomannut sen oikeastaan valtava edistyksen esimerkiksi saunan kiukkaissa, että niistä peltibokseista, grilleistä ollaan tultu toinen toista upeampiin luomuksiin, että siellä on ilosta kilpailua, vedestä, raakaa, julmaa, mutta ilosta ja lämmintä ja se kaikki on meidän ja teidän saunanautinnon iloksi. Ja kun me kehitetään sitten näitä uusia toinen toista upeampia luomuksia, lämmittää teitä fyysisesti, lämmittämään teitä visuaalisesti, niin joka tapauksessa meidän pitää muistaa se, että kun tulee idea, niin meidän täytyy jollain tavalla pyrkiä sitä suojaamaan. Ja tässä on sitten pieni esimerkki vielä siitä, että kun yhtenä ajatuksena meillä oli taustalla tämmöinen aito, puhdas, kaunis, suomalainen savusauna. Yksinkertaista kaunista muotoilla, pelkkää kiveä, ei mitään muuta. Ja sitä pohdittiin, käytiin eri lailla läpi, mietittiin ratkaisuja, kokeiltiin, testattiin. Ja sitten kun se kolahti se ratkaisu siitä, niin huomattiin, että tämähän on että malli oli jo sillä lailla, että se malli oli jotain uutta, eli oli mallisuodattavissa. Mutta sitten huomattiin myös se, että tässä mallissa, kun tämä kivas toteutetaan, kun se tehdään, niin tähän on patentoitavissa oleva ratkaisu. Eli nyt on tälle ratkaisulle myönnetty patentti, hyödyllismallisuoja ja mallisuoja. Eikä siinä ole päällekkäisyyttä, mutta takaa sen, että meillä on nyt se 20 vuotta aikaa kehittää sitä, ettei kaikki kilpailijat ole heti samalla apajilla, he kehittävät omia juttujansa, mutta
nyt meillä on työrauha tähän näin. Ja sitten kiitos kuuluu päivän sankarille. Ja otetaanko sieltä niin, että kun ne palaset osuu kohdalle, niin siinä oikeastaan sitten, että mitä tapahtuu ja mitä me saadaan seuraavaksi meidän saamaan. Voit sitten näkyä kalliimmaksi muuttua. Kiitos. Kiitokset toimitusjohtaja Nikkaselle tästä esityksestä.